epätoivoisia, mut samalla onnellisia. Kunnes Julia faija hoiti Romeo ongelmiin niin, et yks päivä reksi soitti vanhemmille. Niitten poika häiriköi ja parempi et se vaihtaa kouluu ja paikkakuntaa. Se tarvii hoitoa, nää maikat funaa, vaikka oikeesti tarvii jotain aivan muuta. Pelkästään Julian ei taivalt kuuta. Julia luottaa pamispaikalle. Siellä Julia monta tuntia kylmässä odottaa.